Mä oon keskiluokkainen perheenäiti ja Paavo ajaa kaiken maailman kriminaalien ja aktivistien asiaa. Se on oikein. Eduskuntaa tarvitaan nuori skarppi jäbä, joka on tonteilla hiffaamis mennään. Tuon Paavo mä oon tuntenut muutaman vuoden ja tullut siihen tulokseen, että muutamista asioista me ollaan eri mieltä, mutta aika helvetin monista, aika helvetin paljon useimmista samaa mieltä. Tykkään Paavosta, koska Paavo ei toimi opiskelijoiden puolesta vaan visio- ja missiotasolla, vaan konkreettisesti. Paavo on nuori, jämäkkä ja sanoo asiat suoraan niin kuin ne on. Mun ääni menee Helsingille ja helsinkiläisille. Äänestän Paavoa, sillä asioilla on puolensa. Aion äänestää Paavoa, joka on aidosti pienen ihmisen puolella. Mä äänestän Paavoa, koska Paavolla on aatetta ja se tietää, miten asiat hoidetaan käytännössä. Paavo on ykkösjäbä, joka pitää huolta omistaan. Paavo pitää Helsingin stadina. Paavo tietää, että vastarinta on luvallista ja suotavaa. Me ollaan oltu Paavon kanssa samoissa mielenosoituksissa, esimerkiksi opintorahan korottamisen puolesta. Nyt kun äänestetään Paavo mäelle, niin tiedetään, että sinne menee jätkä, joka edelleen on valmis nousemaan barrikaadeille. Niin yksinkertaista se on. Löytyykö solidaarisuutta muualta kuin sanakirjoista? Mun Paavo on radikaali ja solidaarinen. Paavo jakaa terveyttä tasa-arvoisesti. Paavon duunari voi luottaa. Kannut helisemään punasta ja vihreitä. Siinä on mun ääni Paavolla. Se voit olla osa ongelmaa tai sen ratkaisuun. Äänestä Paavoa tai oo Pelle. Paavo Arhinmäki.